Nimi on Veikko Suihkonen ja tämän hetken toimenkuva on yrittäjänä, opiskelijana ja siinä yhteydessä siis opiskelijayrittäjänä. Toimin täällä Keski-Pohjanmaan ammattikorkeakoulun puulaboratoriolla tämä yritys toimii ja täällä samassa paikassahan minä sitten opiskelen. Muistan, on ollut joku 3-4-vuotias, kun olen saanut ensimmäistä kosketuksesta tämmöiseen niin kunnon hifiä ja tämmöiseen kunnon äänentoistoa. Ja vielä itse tehtyä äänentoistoa. Se oli isä, joka minut veti tähän harrastukseen aikanaan mukaan. Ja sitten 2003 armeijassa muistin, että ai hemmetti viekö. Mustahan piti tulla kaivoon valmistua. Niinhän se oli. Sitten aika selkeä vaihtoehto oli tämä ammattikorkean puuinsinöörin tutkinto. Mistä tää lähti tää yrityksen tää nykyinen muoto liikkeelle, niin huomasin, että tälle on kysyntää. Että tässä vastaavassa mittakaavassa ja vastaavalla ideologialla toimivia yrittäjiä ei hirveän montaa ole Suomessa. Se mihin mä tähtään tässä, niin se on ehdottomasti tänne korkean laatuluokan, korkean viimeistelyyn ja tämmöisen asiakaslähtöisen tuotteen luominen. Että lukion kävijä sille, että aiempaa tämmöistä puualan tai teknisen alan koulutusta ei ole minkäänlaista. Ei se ole millään tavalla välttämätöntä, että siinä on jotain tämmöistä teknistä koulutusta tai edes alan koulutusta taustalla. Että ihminen oppii silloin, kun on tarvetta ja halua. No, meillä on täällä oikeasti nykyaikaiset laitteet, jotka on käytettävissä ja käytössä. Täällä on tosiaan työntekijät hommissa aina. Täällä on, missä me nyt ollaan, niin tää on tää pintakäsittelypuoli. Täällä meillä on täysmittainen pintakäsittelylinja, ruiskuautomaatilla, välihiontayksiköillä, telalevyttimellä. Ja työstöpuoleltahan meiltä löytyy valmiudet lähinnä tähän erityisesti tähän koneelliseen CNC-pohjaiseen tuotantoon. Meillä on siinä iso CNC-kone. Sillä pystyy kyllä tekemään melkein mitä vaan. Lisäksi löytyy kunnon leveänä hiomakone ja sitten näitä muut peruskäsityölaitteet löytyy kanssa. Meillä opiskelijoilla on erittäin hyvät mahdollisuudet tehdä omia tehtäviä. Se on mahdollista iltaisinkin käydä tekemässä hommia. Tää on kuullut aika harvinaista tällä ammattikorkeakoulutasolla Suomessa ainakin. Insinööriopiskelu on kaukana siitä, mitä se oli joskus opistoinsinöörin aikana. Se kaikilla on samanlainen tutkinto, samanlainen paperi käsissä. Kyllä se on, ainakin omalta kohdalta se on hyvin kaukana tästä. Mä oon ottanut tietotekniikasta, mediatekniikasta, sieltä tulee sähkötekniikasta vähän, puutekniikasta tietenkin iso lasti tulee tohon ja sitten tulee muuten koneestakin jonkun verran ja tuotantotaloudesta kanssa. Kyllä tässä on kaikkia kursseja käyty silleen aina. Tarkoitus olisi, että minusta isona tulee insinööri. Tässä vielä joku päivä.